ennen kaikkea ajoituksesta kysymys. Toisilla meistä on vaan hitaampi sytytys. Jos olisi tullut viikko sitten, olisi tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun sydän pakahtuu, mun täytyy rakastuu, kun sä sanoit et et tuu. Jos olisi tullut viikko sitten, olisi tilanne toinen kuin nyt. Mut jotain ehti tapahtuu, mun täytyy rakastuu. Ja viikko sitten...